Kipsilevyseinä ja katto on saatu valmiiksi. Ja seuraavaksi olisi tarkoitus saattaa ne maalauskuntoon. Minkälaisia työvälineitä sekä saumausmassaa tarvitsee? Eli saumaus tehdään tuolla Technos Pro Preplasta J-saumatasoitteella. Välineinä käytetään metallilastoja ja sitten saumanauhaa. Sitten otetaan massaa tuohon lastan päälle. Saumauksessa kannattaa käyttää vaikka 2 eri levystä lastaa, niin silloin se sauma-aineen levittäminen on helpompaa ja levitetään sitä tuonne saumauraan. Sauma kannattaa aloittaa ylhäältä alaspäin. Ylimääräinen tasoite kannattaa siivota ajoissa pois, ettei tasoite kuivu. Miten saumanauha, missä välissä me ollaan sitä lisäämään? Kun ura on täys tasoitetta, kannattaa saumanauha laittaa sitten vasta. Aloitetaan se ylhäältä, niin kuin itse tasoituskin. Nauhaa kannattaa pikkasen painaa matkalla, niin se menee suoraan. Nauhan päälle laitetaan lisää saumatasoitetta. Tasoitetta ei kannata laittaa liian paksulti, ettei lopputuloksesta tule liikaa hiottavaa. Sauma on nyt kuiva. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi tehdään kevyt hionta ja pintatasoitus. Hionnan aikana on hyvä käyttää hengityssuojaimia. Hionnan jälkeen pölyt harjataan pois. Pölyjen poiston jälkeen tehdään pintatasoitus. Tasoitus tehdään Technos Pro Preplasta LF-kevyttasoitteella. Tarkoituksena on saada mahdollisimman tasainen pinta. Pintatasoitus kannattaa tehdä leveällä lastalla. Mitä ohuemmaksi reunat saat, sitä parempi lopputulos tulee olemaan. Ruuvin kannat tasoitetaan saumauksen jälkeen. Mitä paremmin tasoituksen tekee, sen vähemmän hiostavaa jää. No niin, seinät ja katto on nyt tasoitettu ja puhdistettu. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi ruvetaan pohjamaalaamaan. Eli tästä pääsemme kätevästi seuraavaan vaiheeseen. Helpoksi, hienoksi, värikkääksi, kestäväksi Technos. Me teemme sen.